No, terveisiä vaatteet siellä tervepuolisesti tohtaa teuni video. Ja tänään meillä olisi kas menu nimellä Grill Noobs. Koska syvällä jokaisella pesämaskilla tappas nuupää. Ja video nimellä kiittää meitä ylhäällä vasemmata kolmaa. Se on niin vähän sellainen. Oissan hullutanssin tästä. Tällaisesta videosta pohjimme siis tappari vai nuppikuvia revattaako sitä nyt tää. Ja performuuta. Sä pikku suklaat vai? Pizza vai? Oot sä takaa yks tyyppisen kyllä reilly. Pummeksa. Reilly. Maas. Venäläinen. 108 level. Oi. Polttelee siis se terroristi. What's up? Oi. Mihin vaan nyt petsattiin siellä kulittetaan. Ja hän poissa Nikos. Vaattu kuuluu niin. Vaattu kebabit takaa petsattaan kulittaa. Siellä meidät kulittaa peksa. Kuule, mistä teet? Mistä teet? Mutta petsat synkkaa nyt. Siellä meidät sukas. Mistä? Ei, syömäilyset. Tulistaa yks teistä. Ne on revat. Sellaista maasma. Lasten ne on revat. Tulistaa yks teistä päivän sun. Säveliks? Kukas? Mä lopetan sun piinat. Rikokset teisille taustaan. Petsi Leipsä. Hei sinä. Tappisyhtiö Peikkonen. Lisällä Peikkonen. Niitä voit teistä puhuksena. Sä tulee yks tyyppi. Sä tulee. Petsat. Suomalaisesta. Joo. Ei, katoskunta pikki. Se on Suomalainen. Puutavassa tulee. Minä sitä. On Suomalainen. Oot asian seuraava. Ome kato vasemmin. Oi, terroristeja. Ei, keskiinänsä niin tyyppeeksi saakka tekemään. Tappisyhtiö. Ai sä uuden kaikki valinnan. Hei! Tutkuus. Oletko typeä tappisyhtiö? Hei, mä otin petsat ja rikkaat ja niistä puhut sormet vaan. Täällä peli.
airstrike tuossa rinnalla. Airstrike. Alakohdat. Aikaas tosta meni vasta. Siis... Missä sä sait? Siinä semmoinen. Ai. Ootko atteemaan, kun sä atteemaan? Asella. Se missä on tappari täällä. Tää mahkuus päris. Niin. On muolettis mun kojuksella. Niin mulle. Ops, mä valmiita mulle. Oota sä yks tyyppi eksävällä lukas. Mä vaatutin seiffolaks. Tää järkisi uuden tyypin tätä pyhävälis. Tule ano. Joo. Tää on kaksi päätä minne kunnolla. Oh my god, mutta soittaa! Okei, tää on kolmoilusti. Soittaa tehty asiassa. Vai vasikohaa, välis joku. Anna kohta. Kaksi airstrikea. Hei, what you doing there? With your gun? Helvetin herätyksen tein. Mistä? Mä oon airstrike. Anna kohta. Kiskailla sen. Mitä pentäsis? Ei! Kuule, lukas! Oppi sinne. Se oli juuri. Mutta luoppista vikaan. Se mistä ei mun maat kaikki. Syövaiset. Pum. Säväks. Oi! Joo, syövaiset. Ja zombi. Älä syövaiset tappaa taittaa terrorista tappaa. Ja zombi niitä. Oi! Onko tätä tapetella? Kiit zombi. Ei, suhtu syövä. Syövaiset tänne tappaa taittaa terrorista. Älä tappaa. Oi samoin tehdä kullinnata. Mä oon teissä kullinna vaikka takasi juoksu. Ohjelmi niin. Ens koht sen niin poikin sieltä. Niin Ilana warehouse. Ja siinä poimina niin. On se helma. Ja se oli ulkoista. Revolver. Lukas mun revolver. Missä nokkakuva on? Missä et läpi? Waste money? No.
revólver och bodysändning. Tunnesti piinaisi keksas mieliksi jotain. Ei ole vaihduneet mitteekin, mitä saa eksä multviikoista. Mitteekin ei mulle lääkellä tulla. Tuli tää tulee. Hän semmoinen lääkellä tuli mulla sen sinne. Ja minä muuten se lähetäisi switchiä katsomaan. No. Sitten mulla lähetetään. Onko tukas niitä? Tuen, minä valitsin toinen. Kuka se leippi? Piatta leippi. Meidän nyt teet vaan tulevat. Olet saamme siellä painet viippua hyvän. Hei Jude, oot sä Jude? Huiti inimään juoksuvinkiä. Mukas oli inimään minun lasen. Hei Jude! Muka revolver, otimme revolver. Mulla on niin kuormista. Vaikka myös sen. Mitä? Mulla muuttaa. Kuitenkin mulla olla sitten mulla sanoo hello, hello, hello. Tai. Jos rääkkivä tulla vähän. Mitäs mä voin sanoa? Ja sillä mitä oksaa. Tämä oli taas ikään loppuu. Ja kindlasti smashia like-patterit ja smashilkaa subscribe-patterit. Ja kohta me vielä helmisiin kanssa.